Arjen tallentajat on tällä kertaa hotelli- ja ravintolamuseossa, jossa me esitellään yksi tämmöinen museotutkijan arkinen työaskare. Videossa näytetään, kuinka meidän toinen tutkija Tiina rakentaa tuommoisen pienen näyttelyn tuollaiseen meidän vaihtuvaan vitriiniin. Hotelli- ja ravintolamuseossa on meidän perusnäyttelyn ja sitten vaihtuvan näyttelyn lisäksi tämmöinen pieni vitriini lähellä sisäänkäyntiä, jota me ollaan käytetty esimerkiksi sellaisten esimerkkinostojen tekemiseen, jonkun pienen ilmiön esittelyyn. Täksi kesäksi tähän vitriiniin ollaan rakennettu tämmöinen pieni historiikki Cumulus- ja Rantasipi-hotelleista. Sen takia, että 2017 eli tänä vuonna nuo Rantasipit yhdistyi Cumuluksiksi. Ja suomalaisille aika tuttu Rantasipi-hotelliketju sen nimisenä sitten hävisi. Näyttely on rakennettu nyt sekä meidän omista kokoelmista että sitten tuolta Rantasipi-hotelliketjulta tulleelta vanhoista markkinointimateriaaleista, niin kuin ruokalistoista ja aamutohveleista. Kaikesta tällaista, mitä nyt jää, kun hotelli lopettaa. Rantaloma Oy perustettiin vuonna 1965 kehittämään Keski-Suomen läänin matkailuelinkeinoa ja ketjun ensimmäinen hotelli avattiin Viitasaaren Ruuponsaaressa. Vuonna 1968 avattiin Rantasipi nimellä lomakylät Summassaareen Saarijärvelle ja Joutsenlammelle Joutsaan. Rantasipi-ketju tunnettiin pitkään lukuisista korpihotelleistaan. Ne suunniteltiin siten, että hotellimiljöistä löytyi kaikki asiakkaalle tarpeellinen. Hotelliketju sai 1970-luvulla tunnuksekseen raflakahlaajien hilpeän heimon Tringa Restaurantin linnut, jotka suunnitteli Matti Louhi. Joutsenlammen sipilintu Joutiainen oli hyvätahtoinen rantaneito ja Summassaaren Sammulla oli menevän miehen hersyvä huumori. Laajavuori sai tunnuksekseen Salitintin, hippihenkisen sipilinnun. 1970-luvun lopulla ketju laajeni merkittävästi, kun siihen liitettiin muun muassa legendaarinen hotelli Pohjanhovi Rovaniemellä, Nilsiän Tahkovuori sekä Rantasipi Yyteri Porissa. ...1990-luvun alussa Rantasipit siirtyivät Restelin omistukseen. Restel omisti jo ennestään Cumulus-hotelliketjun. Ensimmäinen Cumulus-hotelli oli avattu Porissa vuonna 1974. Oulun, Kemin, Lappeenrannan ja Mikkelin Cumulukset avautuivat vuonna 1982 ja 1990-luvun alussa Cumulus-hotelleja oli jo 18. Cumulus-hotellit sijaitsivat keskeisillä paikoilla ja ketjun ydinidean mukaisesti ne tarjosivat palveluja myös liikematkustajille. Rantasipi ja Cumulus-ketjut yhdistyivät vuoden 2017 alusta ja toimivat nykyään nimellä Cumulus City Resort. Nyt näyttää siltä, että juoni on saatu kerrottua, näyttely on valmis. Meitä odotti sitten vielä yksi yllätys ennen kesälomille lähtöä. 21. päivä kesäkuuta luettiin tämmöinen uutinen, että Restel Oy aikoo myydä kaikki hotellinsa ruotsalaiselle Scandicille ja keskittyy itse sitten jatkossa ainoastaan ravintoloihinsa. Tämä on aika iso muutos, että nyt nämä kotimaiset Cumuluksetkin katoaa kokonaan kotimaan matkailusta, niin miten meidän se kannattaisi tallentaa, kun tämä juonen loppu ei ollutkaan ihan sellainen, mitä meillä nyt lukee täällä esiteltynä. Pitäisikö se vielä muuttaa? Pitäisikö kirjoittaa kuitenkin vielä jonkunlainen erilainen loppu tälle tarinalle? Kun Rantasipistä ollaan jo otettu tämmöinen suuri kattokyltti tänne talteen. Otetaanko myöskin Cumuluksista, jos nyt häviää? Ja
mitä muita tavaroita, mahdollisia kumulusruokalistoja, kumulusaamutohveleita, tällaista jää. Pitäisikö ehkä jotakin niistäkin tallentaa, koska tämä tulee nyt sitten muuten ehkä häviämään tämä aineisto. Tällaista on meidän työ, suomalaisten hotellien ja ravintoloiden arjen tallentaminen. Jos sanotaan, että museoalan kvartaali on se 25 vuotta, niin hotellit ja ravintolat elää tietysti aika paljon nopeammassa maailmassa ja ehkä saada arvioitua, että mikä sellaisissa nopeissakin muutoksissa on sellaista pitkän aikavälin kannalta kiinnostavaa ja mitä siitä tallentaa ylös.